big. He can drive the net. He has tons of offensive ability. He's a bigger body. He can skate. He can shoot. He made a couple of real nice assists, too, instead of just to take goals. Right there, you see him score around the net. So this is a special player, and it just shows what Finland's been able to produce. Size, skill, power, all those things. Plays a natural wing position, but he can also play center if he needs to. He now holds the record for most goals by an under-18 age player playing in that league. It's an incredibly impressive feat. The most NHL-ready prospect for some time. Nuuri, mutta irto kiekkoon, niin suomalaispelaaja. Suomi heittää jo varmasti ykköskenttää jäälle. Kyllä Kakko siellä jäällä on ja pitää kiekkoa, ja Kakko on kyllä näissä paikoissa. Hän on kuin kotonaan, pyörittää siinä, loistavasti kääntyilee. Ruotsalaiset eivät pysy perässä, ja sen jälkeen kiekkoa tuo. Sen jälkeen tulee... Hyvää peliä laidan tuntumassa, Heinola. Kakko. For Jalonen. Back for Kakko. Near side. Stop! Right in the way. Finland down by one to the attack. Sharp angle trial. Rink wide, it goes in tight. Tolvanen. Back to Jokihari along. Rink shot gets down. People will see rebound. Listen for the score! Two shots on that power play, they finally bang it in. Chandler, and he rips out one wide. Tackle. Blocked by Dennis Moser. Tackle. Swings it. Vaa taistelua edelleen. TPS pääsee 2-1. Kakko, palve, ja palve nostaa. Hyvin hereillä, sitten haetaan toisen alun. Viskula heittää kiekkoa maalille, ja näin tämä peli. Mailan kärkimmäinen kakkonen on käynnissä. TPS rummuttaa jälleen. Vilppula, loistava paikka, ja siitä helähtää Kaapo Kakko. Kestaan keskellä palve pyöräyttää. Kakko laukaa, ja nyt se on kodillaan. Kyllä on tyylikäs syöttö linjan sieltä. Kiekko lapaansa, ei lähde kuitenkaan ampumaan. Nyt lähtee! Nyt lähtee Kaapo Kakko ampumaan! Kiekko itselleen, palve. Hyvä syöttö Kakolle, Kakko laukoo! Joi, joi, mikä... Toisen. Palve nousee tilanteesta voittajana esiin. Loistava syöttö! Ja on paha komea maa. Jäljellä Kaapo Kakko. Kakko virittää ja kypärä temppu täyteen! Nyt menee ehkä helppo. Liikkeessä etsii tilaa, Vilppula. Vilppula. Tiedet kärkiveivit syöttö Kakolle, ja Kakko painaa kiekon kattoon. Laidasta ainakin irti on. Puolehi, eli siinä oli 60 taklausta. Jättöjä tulee siitä, Kaapo Kakko paikassa ja... Tänään ottelun avausmaali ylivoimalla avauserästä, ja jälleen Kaapo Kakko tulee. Kakko kautta! Ja tämä peli on tasan! Todennetaan joku muu kautta pomppasi kiekko kestävä, hän on tullut läpi. 3-2 ja nyt yrittää Kakko tulla ja tulee! Ja joo, polkaisemaan näin. Hän kuitenkin lähettää Kakon lämpiä, no Kaapo Kakko harauttaa ja hyvin Kaapo Kakko suojaa, edelleenkin kiepottelee siinä kulmauksessa. Näyttävästi suojaa ja harauttelee ja tarkkoaa! 18 ikäluokassa tehtyjä maaleja liigassa. Nyt Kelle Kakko mukana, Kaapo Kakko, edes saa paikkaa vielä! Hasta la...
Barcelonan päästävä maali liikenteeseen. Filppula lähettää.